Hyvää iltaa. Ruotsin maahanmuuttajalähiöissä poltetaan autoja. Suomessa sen sijaan ruotsinkielisiä uhataan tappaa. Onko syy kantaväestössä vai vähemmistössä? Sitä selvitellään tänä iltana tässä suorassa lähetyksessä. Hyvin paljon tervetuloa illan vielä. Kiitos. Kiitoksia. Nyt käynnistyy sitten kevään viimeinen A-talk. Ja nyt tämä kuulkaa starttaa. Tilanne on todella se, että nyt on vähän vihamielisyyttä, vihapuhetta ilmassa. Te olette varmasti kaikki nähneet otsikoita siitä, että Suomen ruotsalaiset ja ruotsin kielistä puolustavat ovat saaneet todella tappouhkauksia. Otetaan ihan lyhyt kierros tähän alkuun siitä, että mistä tämä teidän mielestä kertoo. Siirrytään sitten tähän maahanmuuttaja-aiheeseen. Aloitetaan vaikka täältä perussuomalaisten kansanedustajasta Olli Immosesta. Sä olet myös Oulun kaupunginvaltuutettu ja Suomen Sisun puheenjohtaja. Mistä kertoo, että Suomen ruotsalaisiin ja ruotsin kieltä puolustaviin suhtaudutaan näin törkeällä tavalla, että uhataan tappaa? No luulen, että ilmeisesti ne asiat, joista nämä uhkailujen kohteeksi joutuneet henkilöt ovat puhuneet julkisuudessa, niin eivät ole olleet kaikkien mieleen. Mutta itsekin näiden uhkailujen kohteeksi joutuneena tietysti tällainen kaikenlainen uhkaileminen on hyvin tuomittavaa, kohdistupa ne kehen tahansa. Sinä tuomitset tällaisen. Ilman muuta. Ben Zyskowicz, kokoomuksen pitkäaikainen kansanedustaja. Ei tätä menoa aina ole ollut Suomessa. No, kyllä niitä uhkauksia on ollut. Mullakin tullut ihan tavallisena kirjeenä jo ennen internetin aikaa, mutta mä koen, että tämä on ennen kaikkea rikos sananvapautta vastaan. Eli näillä tappouhkauksilla ja muilla yritetään ilmeisesti vaientaa näitä ihmisiä, on ne sitten poliitikkoja, tutkijoita, toimittajia, että he eivät uskaltaisi edustaa niitä näkemyksiä, joita heillä on, ja edistää niitä asioita ja tuoda esiin ajatuksia. Ja se on kyllä hyvin vakavaa. Mutta minkä takia ruotsinkielisyys nyt niin ärsyttää? Tai suomen ruotsalaiset? Miksi juuri he? No se, että miksi tämä just nyt ja miksi näin vakavia uhkauksia näihin yksittäisiin ihmisiin, siinähän voi olla ihan joku yksittäinen sairas ihminen taustalla, että se on vaikea sanoa, että miksi just nyt ja miksi just näin. Mutta tämä ilmiö, joka ei liity pelkästään ruotsin kielen puolustajiin, vaan myös maahanmuuton puolustajiin ja muihin. Eli pyritään vaientamaan ihmisiä uhkailemalla. Se on vakava juttu. Kyllä. Sananvapauden kannalta. Otetaan mukaan vihreiden Johanna Sumuvuori, sinä olet kaupunginvaltuutettu Helsingistä. Kyllä. Mitä sä ajattelet? Mä ajattelen niin, että vähän niin kuin Ben sanoi, että on tullut ennen kirjeellä, niin tämä ilmiö sinällään varmaan, että tällaista aggressiota ja muuta on, niin on vanha. Mutta ehkä tämä niin kuin uuden median muodot, kuten sähköposti ja sitten tämmöiset palvelimet, jonka kautta pystyy myös nimettömästi tämmöistä palautetta antamaan, niin on niin kuin lisännyt tämän tyyppistä toimintaa ja käytöstä. Ja ihan samalla tavalla kuin kaksi edellistä puhujaa, niin tuomitsen kyllä todellakin tällaisen yrityksen vaientaa keskustelua tai ihmisiä. Mutta tosi vaikeaa nyt, kun asian setviminen on kesken, niin sanoa, että kuka tai ketkä siellä on taustalla, että onko kyse yksittäisestä tai yksittäisistä henkilöistä vai jostain laajemmasta. Kadar Kielle, tervetuloa myös sinullekin. Sinä olet muuttanut 7-vuotiaana Somaliasta Suomeen ja olet toki nykyisin Suomen kansalainen. Miten sinä analysoisit tätä? Minkä takia ruotsinkielisyys ärsyttää? Kyllä mä luulen, että tämä on ihan osa tätä maahanmuuttokeskustelua sekä kriittistä, niin sanottu kriittistä maahanmuuttokeskustelua. Ja se alkoi alussa maahanmuuttajista, nykyään siihen liitetään hyvin helposti kaikkea vähemmistöihin. Kaikki erilaisuus tällä hetkellä ärsyttää täällä Suomessa. Ja meidän täytyy kyllä käydä ihan kunnon keskustelu siitä, että mihin päin tämä Suomi on menossa. Koska tämä on aika huolestuttavaa, että tutkijatkaan eivät enää saa puhua julkisesti. Sä yhdistät nämä kaksi. Kyllä mä yhdistän nämä hyvin vahvasti. Maahanmuuton ja maahanmuuttaja, koska täytyy muistaa, että Suomen ruotsalaiset ovat vähemmistöjä. Ja kaikkia vähemmistöjä tällä hetkellä vihataan kyllä. Olli Immonen. Itse voisin kommentoida sen verran, että tosin kun monet muut, niin mä en usko siihen, että meillä semmoinen yleinen asenneilmapiiri olisi mitenkään kiristynyt Suomessa lähivuosina. Että ennemminkin ehkä ne keinot ja mahdollisuudet esittää näitä uhkauksia erilaisia kanavia pitkin, ne on parantunut internetin ja sosiaalisen median kehittymisen myötä. Olen kyllä tuosta asiassa siinä mielessä ehkä eri mieltä, että kyllä tämä kumpuaa myös tuolta eduskunnasta. Siellä se kielenkäyttö on koventunut siellä tosi paljon. Ja kun yksittäiset kansanedustajat, muun muassa perussuomalaiset, muun muassa sinäkin olet päässellyt aika törkeitäkin tekstejä. Ja kun kansalaiset lukevat, niin sehän antaa sen merkin, että kyllä minäkin voin käyttäytyä tällä tavalla. Mä uskon, että on sekä että. Eli yhtäältä on kyse tästä, mistä sä sanoit, eli tämmöinen suvaitsemattomuus.
on vahvemmin esillä ja ilmapiiri siinä mielessä on koventunut. Toisaalta on luonnollisesti kyse siitä, mistä sä sanoit. Eli aikaisemmin joku saattoi jossain pubissa, missä sillä oli pöydässä 4 kuulijaa, sanoi, että mä tapaan sen ja muuta. Nyt kun se sama tyyppi laittaa sen jonnekin tuonne verkkoon, niin sillä ei ole 4 kuulijaa tai lukijaa, vaan niitä on tuhansia. Johanna, sun vuoro. Niin, varmasti just näin, että aina on ollut sitä aggressiota ja näin. Nyt se on tullut näkyvämmäksi, mutta kyllä mä myös koen päättäjien vastuun aika vakavaksi siinä, että jos löytyy se kielenkäyttö ja kulttuuri siinä, että esimerkiksi miten kansanedustajat puhuu tai millaisia tekstejä tai sanomisia puolueet sallii, niin se vaikuttaa siihen yleiseen asenneilmapiiriin. Onko löystynyt? On se löystynyt mun mielestä. Että jos esimerkki. Mun mielestä esimerkiksi kaikki nämä aiemmin ennen perussuomalaisten nousua alkoi tämä puhe esimerkiksi näistä turvapaikkashoppailijoista ja näin. Ja sit se on ketkä puhui silloin näin? Silloin oli ministereitä ja oli kansanedustajia. Voitko yksilöidä puolueita tai nimiä? Voin kyllä, mutta en ota nyt tässä niitä esiin. Ja sitten se, että se media on tuonut sen myös niin kuin hyvin paljon esille ja tämä sosiaalinen media on mullistanut sen ihan täysin. Eli kuka tahansa saa niin kuin äänen kuuluviin ja nämä tulee tosi näkyväksi. Toisaalta samaan aikaan mä oon keskustellut paljon tästä, että Suomihan on myös monella mittarilla avoimempi ja kansainvälisempi monessa käytännön asiassa kuin aikaisemmin. Että kyllähän Suomi on kansainvälinen maa, mutta sitten se ilmapiiri on toinen asia kuin se, minkälaista käytännön esimerkiksi ulkopolitiikkaa tai maahanmuuttopolitiikkaa tai mitä tahansa Suomi toteuttaa. Okei. Ja tässä Kadar Kelle äsken sanoi Olli Immonen sinulle, että myös sinä olet käyttänyt törkeää kieltä. Ymmärsin, että haluaisit vastata, kun tuossa nostit kättä ylös. No tietysti haluaisin kuulla esimerkkejä, että missä yhteydessä olen tällaista puhetta esittänyt. Mutta lisäksi tyrmään myös sen, että ei eduskunnassa mikään vihapuheen määrä tai puhetapa ole sinällään koventunut perussuomalaisten nousun myötä, vaan siellä on alettu keskustella maahanmuuton ongelmista. Kyllä. Mistä ei aikaisemmin keskusteltu, mutta ihan asialliseen ihan ei paljon. Semmoisen halusin tuoda tähän näin, että kun keskustellaan maahanmuuttopolitiikasta, niin se on hyvin helposti mennyt itse maahanmuuttajiin, eli puhutaan ihmisistä. Mm. Ja teillä on kansanedustajia, joita on tuomittu kiihottomin kansanryhmää vastaan. Ja sinä, Immonen, olet sanonut, että tämä lakipykälä pitäisi poistaa ihan kokonaan. Mitä vastaat tähän? Joka poistaa kokonaan tai määritellä uudestaan. Se on tällä hetkellä nykyisellään hyvin epämääräinen. Miten tulkitaan, että mikä on kansanryhmä, se on mikä merkki ei. Vihreän valon kansalaisille siitä, että te voitte tehdä mitä vaan ja sanoa mitä vaan ja anarkia on valmis. Kyllä mä näen, että tämä kiihottaminen kansanryhmää vastaan se on pykälä, jolla pyritään tukahduttamaan maahanmuuttopoliittista keskustelua. Miten niin? Miten niin? Ihmiset eivät uskalla puhua maahanmuuton ongelmista, koska pelkäävät, että heidät voidaan tuomita. Mun pitää nyt olla Somovuoren kanssa samaa mieltä ja Immosen kanssa eri mieltä, että kyllä eduskunnassa maahanmuutosta ja myös maahanmuuton ongelmista on puhuttu jo esimerkiksi viime vaalikaudella. Ja meidän maahanmuuttopolitiikassa on ollut mun mielestä kiistattomia ongelmia, joita on myös sitten viime vaalikaudella lainsäädännössä pyritty korjaamaan. Ja kyllä maahanmuuttoon liittyvistä ongelmista ja vaikkapa meidän turvapaikkajärjestelmän väärinkäytöstä, kun jopa EU-kansalaiset haki Suomesta turvapaikkaa, vaikka oli selvää, että eivät voi saada sen takia, että se oli taloudellisesti järkevää, niin kyllä tämmöistä asioista pitää voida keskustella, enkä mä ainakaan hyväksy sitä, että sanotaan, että näistä ongelmista ei saa keskustella. Hyvä. Okei, mutta haluan kysyä vielä sen, kun sanoit, että tämä lainkohta, että kiihottaminen kansanryhmää vastaan tällä hetkellä se on tuomittava, niin haluaisit poistaa sen siis sen takia, että se estää keskustelemasta avoimesti maahanmuutosta. Niin etkö näe koskaan sellaista tilannetta, miten laki on kirjoitettu, että voidaan myös puhua sillä tavalla, että se todella kiihottaa hyökkäämään jotakin kansanryhmää vastaan? Pykälä pitäisi muotoilla mielestäni paremmin. Mä oon tässä juontajan kanssa ihan samaa mieltä. Eli just näin pitää olla, niin kuin nyt on. Eli saa en käydä minä ole mitään mieltä, minä vaan kysyin. Miten juonsit tänne. Eli maahanmuuttopolitiikasta se on yksi politiikan lohko. Siellä tehdään päätöksiä hallituksen eduskunnassa. Siitä pitää voida keskustella. Ja ei musta sille ole mitään estettä. Mutta ei pidä sallia sitten taas kiihottamista kansanryhmää vastaan, rasismia ja muuta. Ja musta on ihan hyvä, että tämä pykälä on olemassa. Ja musta on ihan hyvä, että nämä on eri asioita. Mm. Hyvä. Johanna lyhyesti ja sitten mennään. Joo, no oikeastaan kun olin viime kaudella eduskunnassa, niin muistan hyvinkin, että käytiin aika aktiivista keskustelua maahanmuuttopolitiikasta. Ja se oli myös sillä tavalla mun mielestä jopa monipuolisempaa kuin nyt, koska silloin tämä maahanmuuttajan käsite oli auki ihan eri tavalla. Et musta tuntuu, että nyt me ollaan ruvettu puhumaan yleisellä maahanmuuttajatermillä ennen kaikkea niin kuin humanitaarisin perustein
tänne maahan tulleista ihmisistä, kun taas maahanmuuttajien enemmistö koostuu tänne työpaikan tai puolison tai opiskelun perässä tulevista ihmisistä. Ja tämä humanitaarinen pakolaiset tai turvapaikanhakijat tai turvapaikan prosessin kautta oleskeluluvan saaneet, niin he ovat hyvin pieni vähemmistö maahanmuuttajista. Joten mä toivoisin niin kuin eduskunnastakin sitä, että se keskustelu pysyisi sillä tavalla asiallisena ja laadukkaana ja monipuolisena, että siinä käytäisiin ensin niin kuin läpi, että ihmiset tietää myös, mikä tai minkälainen ihminen voi olla maahanmuuttaja, koska ne ongelmat on hyvin erilaisia esimerkiksi Nokian insinöörillä ja hänen kotoutumisellaan kuin esimerkiksi humanitaarisin perustein tänne tulleella. Hyvä. Me mennään vielä näihin tarkemmin, mutta nyt tässä käytiin kierros tästä Suomen ruotsalaisista ja heidän kokemastaan uhasta. Ja sinä tässä avasit hyvin keskustelua ja liitit, että kyllä nämä liittyvät yhteen myös tähän maahanmuuttokeskusteluun ja vähemmistöihin. Ja tässä tätä kommentoitte, mutta mennään nyt hetkeksi vielä siis viime viikon Ruotsiin. Tilannehan siellä oli todella se, että toista viikkoa jatkuu tämmöisissä, puhuttiin siirtolaislähiöissä tai maahanmuuttolähiöissä, poltettiin ainakin 150 vakuutettua autoa, ja pelkästään näistä tuli vahinkoa 1,5 miljoonaa euroa. Tietenkin kaikki muut kustannukset vielä päälle, niin luku nousee moninkertaiseksi. Mutta Olli Immonen, sinä sanoit johtuen näistä Ruotsin mellakoista, että Ruotsin maahanmuuttopolitiikka on täysin epäonnistunut, ja puhuit ensimmäisen ja toisen polven maahanmuuttajista. Niin millä perustelet sen, että Ruotsin maahanmuuttopolitiikka on täysin epäonnistunut? Näin sanoit. No kyllä mä näen, että nämä mellakat, joita siellä Ruotsissa on nyt nähty, niin johtuu tai on seurausta Ruotsin lähes 50 vuotta harjoittamasta ei länsimaalaisesta massamaahanmuutosta ja monikulttuurisesta yhteiskuntakokeilusta. Ruotsi on väkimäärään nähden Euroopassa ottanut lähes eniten vastaan kiintiöpakolaisia, turvapaikanhakijoita. Ja tähän kun yhdistetään vielä se, että perheen yhdistäminen on toiminut käytännössä kokonaan maahanmuuttajien omilla ehdoilla, niin tässä nämä seuraukset nyt sitten nähdään. Saanko vielä kysyä sen, että mikä evidenssi sinulla on, miksi yhdistät autojen polttamisen ja maahanmuuton ongelmat toisiinsa? No, koska tämä autojen polttaminen johtuu vääränlaisesta harjoitetusta maahanmuuttopolitiikasta. Mistä tiedät, että se oli motiivina? Mistä tiedät tämän? Koska kyseessä ovat pääasiassa maahanmuuttajanuoret. Eikö se ole vielä auki, että ketkä ryhmät siellä kaikki niin siis ovat niin kuin taustalla olleet? Joo, selitän sen verran, että tutkintahan on luonnollisesti kesken. Keskustelin erään toimittajan kanssa, joka oli siellä paikan päällä. Ja hän sanoi, että siellä on ollut hyvin erilaisia ryhmiä, hyvin eri syistä tekemässä ilkivaltaa, et ei suinkaan mikään yksittäinen maahanmuuttoporukka. Ja siellähän on pidätettynä esimerkiksi tällä hetkellä suomalainen. Kyllähän on nähty, että kuinka esimerkiksi vasemmistolaiset ja anarkistit liittoutuvat tällaisessa mellakkatilanteessa maahanmuuttajien kanssa. Et mä luulen, että näistä se porukka koostuu, mutta toivottavasti saadaan lisätietoja. Perjantaina olin Tukholmassa ja ajelin tunnelbaanalla ja taksilla ja kävin syömässä ja muuta, niin sanoisin, että kyllä koko ruotsalainen yhteiskunta pysähtyisi aika lailla ja melkein totaalisesti, jos ei siellä olisi maahanmuuttajia monia elinkeinoja pyörittämässä ja yhteiskuntaa pyörittämässä. Se ei taas tarkoita sitä, etteikö siellä varmasti ole tehty maahanmuuttopolitiikassa virheitä. Maahanmuuttopolitiikassa, ehkä asuntopolitiikassa, muissa seikoissa, joita meidän on varmasti nyt hyvä pohtia, kun me mietitään sitä, että onko Suomen tie tässä suhteessa Ruotsin tie vai pitääkö meidän joitakin asioita esimerkiksi asuntopolitiikassa hoitaa toisin, jotta tähän ei jouduttaisi. Mennään siihen vielä, mutta näetkö sinä?